Nyt aletaan lopettelemaan tätä ensimmäistä puoliaikaa, mutta nyt sitten jokaiselle keskustelijalle tällainen pieni loppuhuipennus, että oletetaan, että Suomi nousee koronakriisistä entisen vahvempana ja päättäväisempänä ja ottaa samalla harppauksen lähemmäs kohti fossiilivapaata hyvinvointivaltiota. Ja lisäksi on tärkeää, että Suomi ottaa esimerkillään ja noudattaa näitä Helsingin periaatteita julkisessa taloudessa, niin millä keinoilla sinä suosittelet tämän tehtävän? Ja nyt jokaisella keskustelijalla on minuutin puheenvuoro, ja nyt aloitetaan vaikka Saarasta. Haastava summerata kaikkea nyt minuuttiin suoraan sanottuna näin nopealla varoituksella, mutta tosiaan lähtisin siitä, että nyt kuten sanottua, niin vihreätä elvytystä niin paljon kuin pystytään, ja mietitään samalla tällaista kestävän kehityksen verosiirtymää, eli koitetaan saada meillä nyt sitten hiilehinta niin kuin tasaiseksi ja korkeaksi, ja samalla sitten niin kuin luoda esimerkiksi lisää tukijärjestelmiä, mutta sitten taas poistaa toisaalta muuta verotusta, joka siellä nyt laittaisi esimerkiksi tällä hetkellä yrityksiä tai investointeja. Eli kaikessa yksinkertaisuudessaan niin nyt vähän suurempaa ratasta vielä kääntyy siinä, että mietitään meidän verorakenteet ja tukirakenteet uusiksi. No ehkä niin kuin jo suhteellisen niin kuin pitkällä kokemuksella niin kuin, ehkä se vaan niin kuin kiteyttäisi sellaisen, että pitäisi olla tavoitteet yli hallituskausien, monipuolisia toimia. Ehkä se, että mitään ehkä pikavoittoja ei ole asioissa, eikä välttämättä semmoiset äkkinäiset toimet suuntaan toiseen ole parhaita, vaan määrätietoisia eri asioita huomioon ottaen, mutta se tavoite kirkkaana mielessä pitäen, että olisi sitten verotusta tai tukia, että niitä kehitettäisiin se päästövähennys mielessä, mutta pitäisi olla valmius myös muuttaa ja luopua jostain vanhoista tuista, jotta se myös vaikka julkinen talous ja ylipäätään markkinatalouskin toimisi. Kiitoksia. Kiitos, Leo. Ja sitten Kaisa. Kiitos. No, 4 pointtia tuohon pitkäjänteisyyteen, niin siinähän meille tulee avuksi tämä ilmastolaki, joka Suomessa päivitetään, ja meillähän ympäristöministeriö on luvannut maailman vahvinta ilmastolakia, ja vahva tahtotila tuntuu myös olemaan laajemminkin siitä, että tämmöinen voidaan Suomessa tehdä, ja sehän tuo nämä meidän ilmastotavoitteet sit sitoviksi ja tuo paremman järjestelmän siihen, miten sitten se vuosittain seurataan sitä toteutusta ja pystytään paremmin ja täsmällisemmin tekemään näitä korjausliikkeitä. Täällä jokin perään kuulutti 2. rahat ratkaisuihin. Nyt kun joka tapauksessa joudutaan sitä rahaa syytämään elvytykseen, niin katsotaan, että se vauhdittaa niitä päästövähennystoimia. 3. Nyt on erittäin hyvä aika purkaa niitä fossiilitukia, käydä läpi vielä kerran kaikki ne haitalliset tuet ja katsoa itse kullekin suunnitelma, että miten niistä päästään eroon tai miten niitä uudelleen ohjataan. Ja viimeisenä nyt tarvitaan myös realismia siihen, ja tämä koronakriisi ja sen vastaiset toimet on osoittanut, että myös niin kuin taloudellisella ohjauksella on rajansa. Ja mitä tulee tuohon Leonkin esitykseen, että meillä paljon on jo tehty, mutta silti esimerkiksi liikenteessä samaan aikaan monesti tuntuu ja kuulee argumentteja siitä, että juuri mitään ei käytännössä vielä niin kuin ole niin kuin rakenteellisia muutoksia riittävästi tapahtunut, ja että ei tosiaankaan olla niin kuin oikeilla raiteilla, ja siinä mielessä pitää tunnistaa, mitä tässä koronakriisissäkin nähtiin, että silloin kun halutaan, että ihmiset toimii jollain tavalla tai niin kuin ei tee jotain tai että yritykset toimii jollain tavalla, niin pitää olla myös regulaatiota, joka tekee sen selväksi, että mihinkä suuntaan ja minkälaista toimintaa haluamme, jotta nämä ilmastotavoitteet toteutuu oikeudenmukaisesti kestävällä tavalla. Joo, tuossa oli paljon hyvää. Jos jatkan tuosta Kaisasta, niin nimenomaan hiilen hinnoittelu on tärkeää läpileikkaavaa. Se on vähän niin kuin tähtien sodassa se The Force, joka vaikuttaa niin kuin läpi universumin tasaisella voimalla ja tukee tätä taistelua, mutta sitten siellä on jokainen taistelu voitettava erikseen, että nämä toimet ja sektorit on hyvin moninaisia ja ne keinot on moninaisia ja resurssit on eri taisteluissa sitten hyvin erilaisia ja me tarvitaan tosiaan paljon muutakin kuin pelkkää hiilen hintaa tässä. Et siinä mielessä pitää olla niin kuin ennakkoluuloton
kaikenlaisiin keinoihin, taloudelliseen ja muuhun ohjaukseen liittyen. Niin kuin sanottu, me tarvitaan sen lisäksi rajoitteita ja pakkoja ja houkuttelua ja standardointia ja informaatio-ohjausta ja mitäpä ei. Ja se pitää vaan hyväksyä. Usein kuulee sanottavan, että hiilelle hinta ja that's it, niin ei tule tapahtumaan sillä tavalla. Ainakaan menestyksellisesti eikä riittävän nopeasti. Tämä sector coupling, tämä pitkäjänteisyys on erittäin kriittistä, eli markkinoille pitäisi niin kuin lähettää selkeä viesti, että tähän suuntaan nyt mennään ja saa suorittaa. Ja siinä nimenomaan nyt sitten selkeitä ja niin kuin riittävän kunnianhimoisia viestejä nimenomaan sen lämmityksen ja liikenteen dekarbonisoinnissa. Ja niistähän me ollaan tässä vähän puhuttukin, haluan niitä enää toistaa.